西水煮的挑战，江西菜的灵魂莲花血鸭，没想到吧？侄女第一个尝的居然太会吃了，皮蛋馄饨，看她喜不喜欢。哎呀，哎呀，喜欢！加了辣椒的水和蛋够不够炸的？不辣，不辣。视频收到大家太多的祝福，真的非常感动。公婆和嫂子，因为这次呢很遗憾他们没有跟着我们一起回中国，他们也非常期待这支视频，所以带着给他们看一下他们的这个 reaction 是什么样子的呀。Why? May I have video? Näytä teille. Ei Jaakollekin tuonne Jutsenkin haluaisin. 分享到那去就可以在电视上面看，大屏幕的话更震撼。大家看这个酷没酷？kello 5 aamulla. Makerataan vähän. Sitä mennä aamu alkaa aikaisin. Sinäkin oot siellä. Ja Justus näkyy. Hyvän näköinen. Moi. Mutta nämä muut on vissiin meitä. Katsotaan, Yliusvatti on se. Kato. Huomenta. Käy vielä kerran. Kampata ja näitä. Se on feikki. Kun perheelle, niin nyt mä lähdin pois tästä. Mä menen naimisiin, mä menen tämän miehen luokse. Niin. Tuo niinku kosintama mikä? Joo, hän aina tee. Joo. Äiti. Joo. Niitä on peliäisyydessä. Oliko tuokin tehtävä? Joo. Nyt mukaan. Niitä on vaan. Ei se juitaa päässä. Mahtavia. Koska tämä oli historic paikka niin kuin tuhansia vuotta. Siksi on niin luonnollinen mun mielestä. Tämä oli just aivan sopiva paikka tämä. Tietysti mä enkä tiedä niin paljon ihmisiä silloin. Kautta läpi. Joo. Tiedätkö se tommonen herättää? Se on mahtavaa. Kyllä Jussi, kaunis ja komeana kaunis pari. Oliko se sanoksi, että eka oli Tang Joo. ja nyt on Min? Joo, just. Se tosi painava. Joo, me voi vaan kuvitellakin. Joo, tuo varmaan jollakin pinneillä kiinni. Niin. Pysyy sun päällä. Joo. So beautiful today. Super beautiful. Julitalle tuo väri on niin paljon. On jo. Lemmikkejä. Hyvä se. Eka keitä me kummata taivaalle ja maalle. Toinen keitä me kummata meidän vanhemmalle. Ja sitten... Mutta Jutsi ei voi noin kovin päättää, voi kauhean. Joo, se alkaa. Virallisesti näytille Justuksen ristiäis. Aika on vierähtänyt. Joo, on kasvanut tällaiseksi miehen köriläis. Ja kaikesta möi. Suomalainen ruoka on yhdistänyt perheemme. Toivoisinkin, että hyvä ruoka voisi yhdistää koko väsen kansan. Niin kun täällä jako alkaa itkeä jo. Nyt syödään. Nyt syödään. Nyt niin paljon töitä niin hoitaa lapsia ja niin hän tietää niin hän oli niin monta kertaa. Äitisi lapsi kuitenkin kaikki. Niin, vaikka aikuinen oot, niin... Oi, onko
Suomessa Joo, silloin. mikä toikin ihana. Mä teen pöytää, että se näyttäisi, miten sitä pyöritetään. Kyllä on tosi pyörittänyt. Se ei halua, että se on sitä paremmin. Pitää sekin syödä jotakin. Oi, tässä on sit sokeria. Joo, sokeri. Oi, lapset onkin siellä heti. Pidetään se eläin sulle. Joo. Näitä rahaa pakemman pokeria. Kun näin tänne kiinalaisissa näissä ei enää rahaa. Oi, että ihanaa. Oikein tonne mikä sinun numero? Ja minä ja Junithan siellä alkupalaa. Justus on pääluokka. Tällaisia just tuosta, mutta ekana oli pakko jutsia ja jumittaa. Tämä ei haluta, Justus alkaa miettiä. Jos sun pitää pojalla koulua vähän. Suomalaisittain vasta, että siellä oli koko kylä. Siis tuo niin koristelen, että mä kerron tässä on kalakeiti. Erikoinen tuo endintava. On hieno. Oli ihana. Kyllä. Ihana, minäkin pääsin käymään siellä. Niin se oli Saksan. Sitä en näe. Kun me yhtäkkiä lähdin sieltä, kun me oltiin jo siellä alttarilla siinä ja kyllä se kohta tulee se, että mun pitää puhua. Ja, niin että mä aloin miettimään, että mitä me olin sanomassa, että ei saakeli lyö ihan tyyliin. Mulla menee sormi suuhun, jos me alaisen juoksee sinne kämpille sinne vauhdilla sitten takaisin. Oh my god. Se on hyvä jakso. GoPro-venä tuossa. Mulla käsi Actionit sinne. peukalo jää jumiin. Nice! Ei, Justus näytti kaikille, että peukalle tuli kramppi peukalassa. Vähän asentoin. Kulomia. Noin. Polttaa näin, niin ottakaa siitä näin. Niin. Tuossa on suklaata. Niin nauroin sitä ihan ääneen, kun me katsottiin laulaa. Tässä on tosi hyvin editoitu. Hyvin laulat vasta, että pidetään porukalla hauskaa. Kohta laulussa, että ei, näin me on vaan kaikki vaan. Kyllä kaikkein hauskinta, kun on joku veto. Miten tietoisia, kuinka paljon seuraajia Julitalla on? Näin se oli 22 000. No se on aika paljon. Todella, todella paljon. 土匪的那个。来，你来啦！来哪吧？你来我家里。我过来，来你家里了。好乖哦！露露跳的点赞哦，大家记得点赞哦。发生了一件事情，包子哥去卫生间的时候，发现我们那个水槽里面怎么这么多头发？小包子自己拿剪刀把头剪了一下，一点看不出来。那不就是出来，不要这么认识。没关系，大家都说的没关系，谁没有这一环节？我小时候真的也是拿剪刀自己剪过的，然后把齐刘海剪得跟个口啃那样。你比我剪得好，你还剪得挺细，好乖哦，特别适合你肉噜噜的脸。要说到这个中国哈，吃辣吃的最厉害的省份，大家觉得是哪一个省份吃辣吃的最厉害？有一个地方我从来没有去过，听说那里的辣椒才真正是天花板的级别，就是江西。有江西小伙伴的话，大家说一说，你们平时最爱吃的是什么菜？直接这个辣椒量也拉满。做的第一道菜哈，就是在江西非常有名的，来自于江西萍乡哈莲花血鸭，炖煮了1个小时，大火烧汁儿的鸭子，哇！再把这个鸭子给它传起来。江西菜的辣椒哈，我们就只放一点点，真的是只有一点点，太香了吧！正宗的莲花血鸭里面哈，它加的是鸭血，因地制宜一下哈。我们在这个莲花血鸭里面接许诺血，看这味道如何。我放了这么多辣椒，我就不信了，辣不到它们。下面我们再做一个哈江西特色的江西水煮，直击灵魂的搭配。哇，简直感觉好冰
泡一样，组合特别的奇特，我都想象不到它是什么样的味道。我看那个视频说，麻辣烫就是烫一下，水主要一直煮，越煮越入味儿的那种。这道牛肉炒毛豆哈，真的是看着就下饭。不得不说，真的江西人太会吃了。再多加点辣椒哈，江西拌粉主打的就是一个辣，还有一个它的灵魂之灵，就是这个花生米，花生米一定不能少。江西人除了爱吃辣之外，哈，还有一个食物应该是刻在他们的骨髓里面的。我怀疑哈，这个食物有可能上辈子救过江西人。有没有小伙伴知道的？就是皮蛋。这个肉馅你敢信吗？是我妈手宰，真的很难想象这个馄饨的味道到底是好吃还是不好吃啊。四川人都是吃抄手哈，我这还是按照抄手的方法来包这个。主要就是要加一点猪油，这个猪油还是我妈自己酿，葱花点缀，简直不摆了。皮蛋馄饨，我打了6个鸡蛋，现在趁着熟，一边煮一边搅它，焖个8分钟，加了辣椒的水和蛋够不够炸裂？家里面刚有腊肉，然后呢有豌豆，然后也有酒米，就是这3个东西混在一起之后哈，就让我特别想念豌豆粥米饭，真的太好吃了。有没有小伙伴吃过的？是不是真的太好吃了？这个美女来了。哇，有雷达，我fit gaga。Justus. Wow, se just tuli kotiin siinä näin, niin se on ajanut Inarista tätä 4 tuntia. Hän oli se työreissu tänään. Niin, Okei, kotiin lepäämään. Vähän leppäilemään. Joo, he etelä nyt. Niin arvasin. Minusta kun Julita aikana leikkasi mun kanssa. On vielä jääkihanalla. 大家每个人都有这样的童年吗？大家有自己拿剪刀剪过吗？尤丽她是真喜欢这个，来我们家之后第一个她就把这个打开。哟，好吃吗？ Eikö Länni katsos, että se näkyy hänen ikkunasta? Joo, tuo. Tää on hyvä paikka. Joo, kahvitauolla. 黑底我你的宝宝在那耍亲亲，你把这个娃娃和袜子都耍掉了。太香了吧！这个糖醋排骨是直接好吃到缩手指头的程度啊！ Tässä on papuriisia, vai mitä siellä on? Siellä on vähän lihaa. Hernei ja savuliha ja myös riisi ja tahmariisi. Okei. 哟，看他喜不喜欢？哎呀，哎呀，喜欢。Hyvä. Tuossa on sulle niitä lihatikkaita, ne oli tosi hyviä. Äitikin maistoi, oli todella hyviä. 辣，你都还辣，就可能还叫噻，可能啥子？ Täällä. Chopstick. Chopstick, just det, så chopstick. Oi, tämä on hyvä. Joo, lotus velianka. Siis siellä panna veltä. Joo, heti oikein. Mietin näin, että kun olemme Suomessa näin, että mitä täältä niin saattaisi Pistolöitä, niin. löytää, niin kyllä poronverta saattaisi kyllä niin. Niin on. Tänään ruokaa se oli se Jiangxi provinceissa. Mä ei löytä. Aha. Mun äitini yllätti Julita otetaan tuo chili nutelli. Anna sinä Julita mennä siellä kokoksi vaan. 没想到吧，侄女第一个尝的居然，Tässä todella hyvästä timppuutuotteesta. Mikäs tämä on? Muna，蟹郎 chili。chili muna，你看，我就知道小侄子喜欢这个。你看U69学了次糖醋排骨。哎呦，不辣，他说那个不辣，那么辣，我爱的上到印度的是吧？看到，那都来意思个，所以爸不要闹的，你看。 不辣，还是不辣。我跟你说，你就从他嘴巴说不出来一个辣的，真的。有的他这个辣不辣？他辣都没辣出来的都，辣出来的。 Tää on kyllä mun lemppari tähän mennessä. 啊，他最喜欢吃你那个海椒炒肉，他说最喜欢吃那个。他看我炒的是哪些新鲜肉，有点边上那儿看看，辣不好看。这个辣不辣？有的他。蛋子有点辣。 No se on lautanen sinne. Ihan jes. Kyllä siitä tulee potkua selkeästi. Oho, mitä tapahtui Julitalle?
Oh my god, just tuossa riisinudeli. Joo, riisinudeli. Joo. Vasta poppakuoria. Laurilla oli lautasella lento, siellä me katsottiin, että mikä tuo? Ne jalat siellä. Proteiinia siitä. Niin, saata proteiinia. Onko tässä jotakin etiikkaakin mukana? On. On tää hyvä. Tää oli hyvä. Mun äiti sanoi äsken, kun hän on tekemässä tässä, oli seisoo siellä vieressä ja katsosimme koko prosessin. Joo. Mulla on vähän jännittää. Ei jännitä, mitä kaikkea syötävä juttu. Joo, niin on. 3000 vuotta vanha. 3000, niin kuin 1000 vuotta, ei 3000. Jiangxi province, tykkään niin kuin tää tuhansia munaa tosi paljon. Hän käy monissa ruoassa. Uskomaton yhdestä niin ruokakin. Niin, tänään eka kertaa kokeili tämä. Se puuro. Siellä on niin kuin tuhansia munaa. Joo, sitä, niin, sitä sä tykkään. Mun mielestä jos sä tykkään sitä, varmaan sä tykkään tästäkin. Se niinkin, että saa muuttaa sillä koostumusta. Terveystalo. Joo. Onko se? Ei oo mitään. Ei oo mitään. Kaikki normaali. Mutta tuntuuko sä vielä niin kuin, nykyään? Niin kuin tarkistaa niin kuin verta ja näitä. Olla henkistä. Oltaan kaikki katsottuja ja ei. Ahaa. Se on niinku hyvä asia, että ei oo mitään, mutta me 那到底是什么原因呢？ syö tarpeeksi ja säännöllisesti. Niin on. Onko tämä sitä jo konjakkia? On. Joo, tosi hyvä. 啊，今天我就说今天的菜适合 Justus， 各个都好吃。 On aika voimakas. Voimakkaampaa maistoa. Ensin mä maistoin sitä Kiinan kaltaiselta taisin maistaa. 他听到那个辣马上说搞他那个。今天每道菜他都说好吃。 Konjakki ja se on se lämmin ja sitten se hapan niinku yhdessä, niinku, mistä me itse monesti tykkään. Niin tässä niin tuntuu, että no se ei käänny kuitenkaan sinne. Se jää johonkin siihen väliin. Tämä on kyllä ihan uusi juttu. Mutta tuo on kyllä lämmittävää. Minulla lämmitä. Talviajalla mulla on aina rohtunut, jos en mä hurrastaa ja ei mulla nyt ollut mitään. Oh baby. Tuleeko Lennikin jatkaa syömistä? Joo, kuvat leikit vissiin. Juusto tuli sun vieressä, laitetaan tuo huuli vastaan. Tämän pohti Justus, mitä se päihää Johan nyt lähdet pois. Onko se tulista sulle? Ei oo. Oli siinä pohtikua ja kyllä se huulella vähän tuntui sitä, mutta se oli musta paras. Hyvä. Meillä kun veriruokia tehdään, niin se pannaan aina se puoli litraa. Miettimään näistä ruuista, että mikä on mun suosikki. Mä tein sanoa tämä. Siis tää liha on niin murea, tää on niin hyvä, tää on niin haukas. Tämä on varmaan mun suosikki. Joo. Niin se oikeesti todella hyvä. 8 sekuntia sisällä mä nostan. Semmosia tällaisia lihapalasia. Ne olikin jänteillä kiinni, mä en tiedä sitä. Sitten kun mä koitin ottaa sillä, niin se joku pompahti tuolta joku jänne ja sit se niinku teki tasapainoa siitä lusikasta pois ja sit se tipahti tuolla. Mä tiedän tasan mitä se tapahtuu. Tai sitten ihan vaan niin, että se vain tipahti. Tällaisia, kato. Joo. Painava tullut tämä. On hyvä. Joo, hyvä. Hakki. Tässä oli chiliä ja 那蒙哪？故意拉的，故意拉你。主要是你们不在家里就把这个葱，厉害，我看是我原因噶。把我们这个葱连着吃下来还是。 Liha on näin murea näin, niin se on vaan. No, oikeesti. Kiitos. Vaan itse hyvä. sitä makeutta tulee. Veri on makia. Varmaan juo aika paljon. En tiedäkin, juvan tuli. Joo, niin just niin. Nice. Otetaan lusika. Jätä mun maistaa tuolta. Saa se vähän etikkaa. Joo, me tykkään tästä etikkaisuudesta. Minusta se on tosi hyvä limaa. Hyvä. Ei se hirveän, kyllä se vähän pitää. 对，接受能力很高，要么都可以吃，真的。Haluatko sä omaksi? Mun äiti voi tehdä yksikin. Joo. Mun äiti voi joskus tehdä yksi omaksi, voi vietä teille. Joo. Diego, kun sä syödä ruokaa, sä syödä tosi tarkkaa. Maista kaikki niin näitä ruokaa tosi tarkkaa. Niin. Tuossa aikaisemmin oli se pitkä. Tää on aika hyvä. Joo. Joo. Kuvaa partuille, että hän haluaa tämmöisen leikkoon. Se katsoo tehnyt syö sen kolomioon. Sitten tulee vaan sille, että se on se video. Mä edes tehnyt sille.
Minua on sanottu tämän näköiseksi, tän Claire Danesin. On! Katsoja oli sanonutkin, sä näytä hänestä. She's pretty lady.男穿衣服都这样穿的，都把衣服、裤子这些全放地上，让孩子就缩进去就行了。豆豆，哦，好乖哟，心都融化了豆豆。哟，kiva tätä了，tätä了。Voi auttaa, hetkinen. Julitan pikumyr, onko se pikumyr tuo? Mut kiitos, oli tosi hyvä. Joo, kiitos, että sä tykkäät. No niin, heippa, ei voi jatkaa. Moi moi! Joo, heippa. Joo, nähdään se vaikka. Moi moi! Bye bye!